Menossa Nummelaa. Eikö se ole Nummelaa, mihin mennä? Kyllä. Nummelaa, joo. Laura Niemelän Speedsters painon nostoon. Me käydään siellä joka perjantai, jos ei joku tiedä. Muksia Kalle. Joo, Kalle täällä. Mikä sillä on hätänä? No kun se jotain juoksentelee tuolla. Se on olisi halunnut eri paikasta, että me haetaan. Aha. Siis tästä tulee taas mennä. Päästetään taas. Niin, okei, eli mistä se tulee nyt? Odotas nyt siis. Eli missä sä nyt olet? Okei, tässä sä voit meitä kummalla nyt omallas tai mun puhelimella. Sitten seurata, missä se Kalle menee, niin metsästetään sen. Niin, se toivottavasti se osaa laittaa Riialle sen locationin. En se varmaan laittaa sen ryhmään, eikö laita? Vai en mä tiedä. No, kato vaan, jos se nyt laittaa, mutta me nyt ajellaan. Jos ei halua, että mennään kai me tuonne Tapiolaan. Eikö Tapiolas jossain ole kuitenkin? Joo, kyllä, kyllä. No niin, että mä menen tuonne Tapiolaan nyt sitten. Mennään. Tässä tulee nyt taas sellainen, että menee. Vai eikö? Joo, menen tästä. Ihan sama. Voi Kalle, minkä teit? Nyt saatiin Kallelta osoite. Mahtavaa. 4 minuuttia. Hilteen löydetty. Ei. Moi! Mikä toi kamera on? Se kuvaa sua, että miten meni nyt niin kuin sun mielestä tää juttu. Huonosti. Okei, me löydettiin sut oikein nopeasti. No joo, mä katsoin, onneksi mä katsoin jo bussiikkunasta, mä tunnistin autoja kaikkea, niin mä lähdin saman tien juokseen. Että täällä ollaan. Okay, okay.
kans extempore. Tiputettiin Riia ja Kalle kyydistä ja lähtiin vähän shoppailemaan, vaikka ei ole rahaa. Nää on nää. Joo, ei mä ostin just, on. Mä ostin just näitä. No ihania. Niin on. Mut tää on hyvä kokonaan. Joo, mä voisin. Kato, siitä on tommonen kuviollinenkin. Joo, hyvä. Katsotaan, mitä muuta täällä on. Moi! Ei kiitos, me tultiin vaan katsoa, mitä teillä on täällä. Kiitos. Mennäänkö sekä syömään? Tässä ei ole kuin 15 minuuttia. Niin no. Joo. Mulla on semmonen jakkara meidän parvekkeen. First things first. Sieltä saat kuule nauda ulkofileetä. Me tultiin oikein hienolle ravintolaan. Mia kävi hakee parvekekukat. Sangriakannu. Siis mikä ihme ihmisiä vaivaa, ne ei voi korjata koiran paskoja. Sitten ne jättää ne tähän, kun ihminen tulee ulos autosta, niin hiastuu. Tosi kiva. Siistii. Ihmiset on idiootteja. Tämä on sairaan hieno ilma. Nyt pitää sehottomasti olla ulkosali, ettei tarvitsisi mennä sisälle ollenkaan. Mutta someday. Yeah.
I feel much better about, you know, I'm like a lobster of spaghetti.